miksi iskä kuoli ja sä et? Poliisi! Meillä sulle ikäviä uutisia. Tuulivuoren rannasta on tänä aamuna löytynyt naisen ruumis ja meillä on syytä epäillä, että se on kaikista maailman ihmisistä. Epäilitse koskaan, että Annalla olisi suhde? Se riskeeraa puhuta meidän hankkeen jutun naisen takia. Lopeta! Mitä vaikuttaa sun miehen kuolema tähän tutkimukseen?